jolla köytetään se vasta. Tämä vastaan teko tämä juttu. Ja tästä tulee niin kuin naru. Tämä veethän näin tällä mulla polven päällä. Noin. Kukko panhan talteen ja sitten panhan tämä tähän jalan alla. Ja käärithän tota noin nätistä. Tästä tulee semmoinen pehmeä ja luja köys. Tätä käytettiin ennen tukki. No, kaikissa aisoissa ja kaikissa. Ei pojat ymmärrä sun kieltä. Tehtiin aitakin, tehtiin tämmöiseksi. Aijan vitsaksi. Täällä on niin saatanasti sääskeä kiirehi. No, niin sinun pitää joko mä paussaan. No. Lähti. Nyt lähti ja tällä huijothan ittiä saunassa. Pitää olla 100 astetta. Voi sillä huitoa kaveriakin. 100 astetta lämmin. Ja tällä lähtee sairaus. Vähintään. Joo. Ja täällä on hyvä, jos tähän panee katajaa jo. Joo. Oh. Mutta sen me nyt jätämme. Niin, kun ei tässä mettässä ollut. Ei, ei. Ja on niin juhannus, ei voi panna katajaa. No niin. Pane välissä. Näitä risuja lavothan tällä mallilla päällikkäin. Nämä pitää ottaa täältä. Ei ne mitään risuja ole. Nämä tuota nämä lehdet pois, että muuten tästä käensijasta tulee niin kauhean vahaa. Ja sitten tulee mukava. Ja tällä aina alkattiin ennen. Ei. Ei, sillä toivotettiin hyvää onnea. Ei, kun hakattiin toisia. Ei alkattu. Se oli alkaus. Ei ollut. Tästä tulee tämmönen pitkän muotoinen. No niin, tekki. Vastaan. Vaan vähän kiirettä, täällä on niin paljon sääskiä. Pane se. Paussaan. Valto, nyt taisi käydä niin, että se ei mennyt videolla. Niin. No, tehdään uudestaan. Ja nyt kyllä lopetat sen, koska täällä on niin helvetisti sääskiä. No, mutta eikö se hyvä ihminen ymmärrä, että kesällä on sääskiä? En. Ja silloin kun vasta tehdään metsään, niin silloin on kesä. Mutta pitää panna vähän vauhtia siihen vastankin tekkoon. Tämä on taideteos, tämä pitää tehdä taita. Onko se jo vaan? Onko se valmis? Onko se valmis? No nyt se on valmis.